painaa. Kyllähän se tuosta tulee. Paljonko haluatte? Olisiko noin 50? Kyllä. Joo. Minun on varmaan soitettava poliisille. Toivottavasti täällä on poliisi. Poliisilaitokselta päivää. Täällä konstaapeli palvelu. Miten voin auttaa? Apua, apua. Pankkini ryöstettiin. Selvä. Lähetän konstaapeli Hiltulan matkaan. Mä pistän sut nyt vankilaan. Syöskin alkaa pohjaa. Tätä nukkuu itse. Tällainen mies täällä kaatui tänne tielle. Voisitteko tulla äkkiä tänne? Joo, heippa! Mitä täällä on tapahtunut? Tuo mies kaatui tuohon maahan. Oi ei, viedäänpä se sairaalaan.